Hyvää iltapäivää kaikille. Mä tuun tosiaan Turusta ja terveisiä Saaristosta ja tuun vähän niin kuin THL:n ulkopuolelta, mutta kyllä myös vähän THL:n sisältäkin sillä tavalla, että parissa projektissa, josta mä kerron, niin THL on aika semmoisessa merkittävässä roolissa mukana ja se on hieno asia. Mua pyydettiin puhumaan oikeastaan niin kuin vauvan näkökulmasta ja mä keskityn nyt tänään rajatakseni aihetta siihen, mitä mä oikeastaan itse olen tehnyt tai tutkinut ja perehtynyt, on nimenomaan äidin päihdeongelma ja sitten varhainen suhde lapseen. Ja mitä siitä tiedetään, mitä siitä ei tiedetä, mitä on tekeillä tällä hetkellä Suomessa hoidon kehittämiseksi, mitä pitäisi tehdä ehkä paremmin ja mitä näyttöä tai alustavia tuloksia tästä lähestymistavasta on. Tämä on aika erilainen esitys nyt kuin nämä edelliset, mikä on toisaalta hyvä, toisaalta ehkä huono, mutta huomasin, että me mennään hauskaasti niin kuin isolta tasolta syvemmälle ja nyt aika paljon niin kuin tarkempaan päin. Ja kysykää ihmeessä, jos on jotain semmoista, joka on niin kuin mulle itselleni selvää, mutta saattaa olla sitten toisille kuitenkin jäädä vähän käsitteenä epäselväksi. Ihmeessä keskeyttäkää siinä tapauksessa. Eli mä puhun sekä odotusajasta että sitten vaiheesta syntymän jälkeen varhainen vuorovaikutus vauvan kanssa. Ja tämähän on sillä tavalla erityinen tilanne, tämä äidin päihdeongelma ja pieni vauva tai odotusaika, että on ihan poikkeuksellisen paljon psykososiaalisia riskejä, aivan ehkä kaikkein eniten tai vaikeimpia, mitä voi olla useimmiten päällekkäin. Ja niillä on kaikilla yksittäin ja sitten vielä yhdessä negatiivinen vaikutus. Ja monella eri tasolla, tarkoitan, että voi olla suora, päihteillä on niin kuin suora negatiivinen ainevaikutus, mutta sitten on myös epäsuoria, jotka liittyy vanhemmuuteen, vuorovaikutukseen ja vanhemmuuden tapaan. Ja sitten on vielä kohderyhmä meillä tässä kyseessä, joka on useimmiten niin kuin hyvin vaikeasti saatavissa sekä hoidon että tutkimuksen piiriin. Sillä tavalla haasteellinen kyllä ollut omalla niin kuin työurallanikin. Olisi voinut valita vähän helpommankin aiheen. Ja tämän negatiivisen leimautumisen pelko edelleenkin meidän yhteiskunnassa näillä äideillä ja näillä perheilläkin on varsin suuri. Tähän liittyy erityisen ongelmallisia myös tämmöisiä eettisiä kysymyksiä esimerkiksi odotusaikaiseen pakkohoitoon ja sen oikeutukseen liittyen versus aborttioikeus. Helposti laaditaan niin kuin etujen vastakkaan asettelua sillä tavalla, että mikä on niin kuin sikiön suojelua ja mikä on sitten äidin suojelua ja äidin itsemääräämisoikeuden kunnioittamista. Ja usein turhankin paljon nähdään asiat niin kuin vastakkaisina, eikä niin, että asioita voitaisiin käsitellä jotenkin niin kuin yhtä aikaa olemassa olevina oikeuksina. Ja sitten meillä on vielä tämä hoitojärjestelmän keskeneräisyys ja hajanaisuus. Tosin täytyy sanoa, että kyllä tämä on ihan joka puolella maailmassakin kohderyhmä tai nämä vauvat, sikiöt, heidän hoitamisensa ja auttamisensa on asia, joka on aika alullaan. Ja Suomessa ollaan tietyssä mielessä, jos uskaltaa sanoa, niin myös ollaan niin kuin edelläkävijöitäkin. Et kyllä tässä kohtaa täytyy joskus niinkin sanoa. Mutta tämä vanhemmuuden ja päihteettömyyden niin kuin hoitamisen integroiminen samanaikaisesti, niin se on ollut yllättävän mun mielestä niin kuin hidasta jotenkin ja vaikeaa. Anteeksi, tätä asiaa lyhennetellä. Eikö se ole sama? Oliko mä nyt oikeassa dias äsken? Okei, mun pitäisi katsoa tätä varmaan sitten. Okei. Niin aiemmin ajateltiin jotenkin niin kuin pitkälti näin meillä ja muualla, että on oltava niin kuin ensin jotenkin riittävästi hoidossa tämä vanhemman oma päihdeongelma tai mielenterveysongelma, jotka itse asiassa usein kulkee käsi kädessä. Ja vasta sen jälkeen kannattaa tai voi kohdentaa jotenkin siihen niin kuin vanhemmuuden tukemiseen tai interventioihin. Ja nyt ihan tutkimuksiin perustuen, neurobiologisiin havaintoihin perustuen on todettu ja on nähtävissä, että itse asiassa niissä on niin kuin toisiaan nimenomaan vahvistavia elementtejä ja tulisi tehdä yhtä aikaa
alusta asti. Se tukee kumpaakin tavoitetta, sekä päihteettömyyttä että vanhempana toimimista. Ja on näyttöä siitä, että hoidossa olo yhdessä lapsen kanssa tai lasten kanssa merkitsee vähemmän päihderelapsia aikuisilla. Ja että kun hoidossa fokusoidaan vanhemmuuteen, niin lasten kehitys on parempaa ja perhe voi paremmin. Näin niin kuin, sekä lasten että aikuisten näkökulmasta. No sitten mä menen tähän ihan varhaiseen vaiheeseen, että kiintymiseen vauvaan odotusaikana. Miksi se on niin tärkeää? Jotta tämmöinen tunnetason sitoutuminen sikiövauvaan syntyisi, niin jos se syntyy riittävän hyvin, niin se kulkee mukana sinne syntymän jälkeiseen aikaan, näkyy varhaisen vuorovaikutuksen laadussa ja näkyy myöhemmin lapsen kiintymyssuhteen turvallisuudessa. Tämä on sillä tavalla ennusteellisesti tärkeä käsite ja asia. Nyt kun mä oon tähän asiaan joutunut perehtymään ja jotenkin miettinyt sitä aika paljonkin, niin mä oon koonnut tätä niin kuin näin, mietiskellyt. Eli me näemme kliinisesti ja tutkimuksissa, että päihdeongelmaisilla, päihderiippuvilla äideillä on usein erityisiä vaikeuksia ja esteitä kiintyä sikiövauvaan. Ja kun me katsotaan tätä listaa, josta vielä voi puuttua asioita, niin heillähän tilanne on usein se, että raskaus on suunnittelematon, mikä vaikuttaa kiintymisen voimakkuuden niin kuin syntymiseen ihan ymmärrettävästi. On syyllisyyttä ja epävarmuutta päihdehaitoista jo aiheutuneista. Heillä on omia terveysongelmia ja väsymistä, uupumusta. Aiemmat lapset usein on otettu aika isossa prosentissa huostaan. Se vaikeuttaa kiintymistä, epävarmuus tulevaisuudesta lapsen kanssa. Hyvin usein korkeassa prosentissa 50-60% on masennus tai muu psyykkinen häiriö rinnakkain päihdeongelman kanssa näillä äideillä. Arki on kaoottista, epävarmaa. Päihteet vaikuttaa suoraan äidin aivotoimintoihin, jotka vaikuttaa kiintymiseen mahdollisuuksiin. Heillä voi olla ja on useimmiten hyvin negatiivisia varhaisia omia hoivakokemuksia. Edelleen vaikuttaa negatiivisesti kiintymiseen. Ja sitten heillä on vielä usein heikko sosiaalinen oma tukiverkosto. Jokainen näistä olisi psykososiaalinen riski yksistään. Sitten kun nämä on kaikki päällekkäin tai ainakin osa näistä, niin ymmärretään, että on aika paljon esteitä normaalilla, luonnollisella tavalla tunnetasolla sitoutua vauvaan. Ja kuitenkin usein herkästi tulketaan näin, että näiden äitien kohdalla vähän niin kuin automaattisesti on kyse tietynlaisesta välinpitämättömyydestä ja tahallisesta tunnekylmyydestä lasta kohtaan. Mutta kun me mietitään noita esteitä kiintymiselle, jotka on biologisia ja psykologisia, niin tästä ei ollenkaan aina, suurimmassa osassa ei ole kyse välinpitämättömyydestä. No, ihan näiden uusien aivotutkimusten mukaan tämä on mielenkiintoinen asia, eli että päihderiippuvuus ja vanhemmaksi tulo koskettaa samoja aivoalueita ja samoja hermoradastoja ja niiden uudelleenjärjestäytymistä. Eli semmoisia radastoja, jotka liittyy stressin säätelyyn ja mielihyvän kokemiseen ja niiden keskinäiseen tasapainoon. Ja tämä on ollut hyvin tärkeä havainto ja löydös noissa tutkimuksissa. Tässä näkyy niitä alueita, jotka on kytköksissä ja välittäjäaineita, jotka on kytköksissä tähän vanhemmaksi tuloon ja myöskin päihderiippuvuuteen. Ja myös on havaittu näin, että kun tulee ensimmäistä kertaa äidiksi ja isäksi, niin nämä tapahtuu erityisen suuria hermoradastoja, rakenteen ja toiminnan muutoksia. Ja syntyy jopa uusia yhteyksiä eri aivojen alueiden välillä. Vanhassa psykologisessa kirjallisuudessa puhutaan Winnicottin termein niin kuin maternal preoccupation, joka tarkoittaa niin kuin sitä, että mikä näkyy ulospäin myös, että äiti, joskus myös isä, suuntautuu mielessään jo varhain niin kuin vauvaan päin ja
pohtii häntä, miettii ja kääntyy ikään kuin sillä tavalla sisäänpäin. Ja nämä mentaaliset muutokset ja nämä aivoyhteysmuutokset on pitkäkestoisia ja voi olla jopa pysyviä. Ja on todettu, että mitä enemmän viettää aikaa vauvan kanssa, ja mä sanoisin, että mitä enemmän myös odotusaikana mentaalisesti ehkä viettää aikaa sikiövauvaa pohtien, sitä enemmän aivomuutoksia tapahtuu, sitä enemmän vanhemmuus valtaa mieltä. Ja sitten on todettu, että kun seuraavat lapset syntyy, muutokset on vähäisempiä. Mä ajattelin, että se ehkä liittyy siihen, että ne alueet on jo tietyllä tavalla vallattu. Niitä ei tarvitse enää uudelleen sieltä vallata niin voimallisesti. Paljon on vielä ymmärtämättä ja tietämättä noista neurobiologisista, mutta jotakin jo nähdään ja tiedetään. Nyt jos me ajatellaan, miten päihderiippuvuus, mitä kaikkea haittaa siitä on vanhempana toimimiseen, niin on ymmärrettävä, että pienen lapsen vanhempana toimimisessa on ongelmallista tämä päihteisiin liittyvä stressiherkkyys ja huono säätelykyky, mitä nähdään, omien impulssien ja oman toiminnan heikompi säätelykyky. Vaisumpi mielihyvän kokeminen lapsesta, mikä on todettu, mielihyväradastot eivät aktivoidu vanhemmuudesta samalla tavalla, koska päihteet on ne jo vallanneet. Näillä vanhemmilla tai äidillä on matalampi kiintymyshormonitaso ja myöskin muisti ja keskittyminen on heikentynyt keskimääräisesti. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, joita ymmärrettävästi tarvitaan, kun ollaan pienten lasten kanssa tekemisissä ja heistä vastataan ja kannetaan vastuuta. Ja sitten on vielä mielenkiintoisesti todettu näin, että itse asiassa naisilla niin kuin stressi herkemmin johtaa päihteiden käyttöön. Stressi aiheuttaa naisissa enemmän surullisuutta ja ahdistuneisuutta. Ja lisäksi naisilla nimenomaan varhaiset traumat ja laiminlyöntikokemukset aiheuttaa enemmän päihteiden käyttöä. Minusta mielenkiintoinen löydös. Mitä nämä tarkoittaa, jos ajatellaan nyt sitten äitiä ja pientä vauvaa tai sikiötä? Niin tämä stressi hermoradastojen ikään kuin se, että päihteet on ne vallanneet ja ne ei ole vanhemmuuden käytössä, niin tarkoittaa, että vauvan itku, äiti kokee vauvan itkun niin kuin erityisen stressaavana. Ja samanaikaisesti vauvan positiiviset viestit tuottaa vähemmän iloa. On todettu myös, että näillä äideillä niin sanottu mentalisaatiokyky, eli kyky pohtia tilanteita lapsen näkökulmasta, on heikentynyt. Eli yksinkertaistaen päihteet on vallanneet äidin aivoissa semmoisen mielihyvätilan, joka kuuluisi vauvalle oikeasti ja nyt on sitten päihteiden käytössä. Miten se näkyy vuorovaikutuksessa lapsen kanssa? Näkyy usein niin, että... Hetkinen. Nyt mä sotkin niitä. Tässä ollaan. Vielä seuraava. Noin. Eli herkästi sitten käy niin, että äiti vetäytyy vuorovaikutustilanteesta poispäin, myös vauva vetäytyy lopulta yrityksissään. Äidin on vaikeampi huomata vauvan viestejä ja tulkita varsinkaan niitä oikein. Hän tulkitsee niitä usein omasta vaikeasta trauma- tai varhaisesta lähtökohdistaan käsin. Vaikea sietää vauvan tarvitsevuutta ja tulee negatiivinen vuorovaikutuksen sävy ja tunkeutuvuutta siihen kanssakäymiseen. Ja vauvan osuus, jos hän on päihteille altistunut sikiöaikana, niin on usein näin, että hänellä on itsellään heikompi kyky säädellä olotilansa. Hän tarvitsee siihen enemmän aikuisen vanhemman apua univalverytmiin, vireystilaan, itkuun, rauhoittumiseen ja stressin säätelyyn. Hän on kosketusherkempi, hän on herkemmin itkuinen, lähettää positiivisia ikään kuin signaaleja ja viestejä vanhemmalle päin vähemmän. Viestintä on usein epäselvempää ja häntä on vaikeampi lohduttaa. Jos me ajatellaan, että nämä on vauvan
erityispiirteet tässä tilanteessa. On äiti, jonka on vaikeampi sietää stressiä ja kokee vähemmän mielihyvää, niin tämä on yhdistelmänä aika hankala. Ja tässä on tästä negatiivisesta ketjusta, mihin se pahimmillaan johtaa, eli pettymystä, turhautumista vuorovaikutuksessa kummallakin puolella, josta sitten pahimmillaan seuraa lapsen laiminlyönti ja pahoinpitely. Tämä on kysymysmerkillä. Mä en tiedä tästä tämänhetkisestä tilanteesta, mutta et siis olen miettinyt tätä, että korvaushoidon tarkoitushan, opioidikorvaushoidon tarkoitus on vähentää negatiivisia vaikutuksia, haittavaikutuksia vauvaan ja raskauteen. Mutta ne on myös aineita. Ne heikentää ikään kuin normaalia vanhemmuuteen tarvittavaa hienosäätöä, tunteiden säätelyä, kiintymystä ja vuorovaikutusta. Ja tämä on kysymysmerkillä, että mikä on sitten, siitä ei ole kovin paljon vielä tutkimuksia nähdäkseni, mikä on niiden todellinen vaikutus. Tarkoitus on tietenkin hyvä. Vauvan itkuhan merkitsee sitä, se on hänen keinonsa viestiä, että hän haluaa apua. Itkun kuuluukin olla stressaavaa, mutta että vanhemmalle se merkitsee sitä, että se vaatii häneltä impulsseja ja tunnetiloja, säätelykykyä ja vaatii kykyä nähdä vähän sen itkutilanteesta niin kuin tulevaisuuteen tai sen yli, nähdä eteenpäin, että lohduttaminen on palkitsevaa ja seuraukset on hyvät. Mutta näille äideille itku on usein liian stressaavaa, vetäytyy. Vaikea nähdä tätä hetkeä pidemmälle, lohduttamisesta saatava mielihyvä on heikompaa ja vauva täytyy hiljentää oman stressin vähentämiseksi, jolloin äiti pakenee päihteisiin ja seuraa riski laiminlyömiselle ja pahoinpitelylle. Ja me tiedetään tästä, että varhaisvaiheen kaltoinkohtelu ja hyvin heikkolaatuinen vanhemmuus aiheuttaa pysyviä muutoksia lapsen aivojen stressisäätelyjärjestelmiin, alttiutta psyykkiseen ja fyysiseen sairastuvuuteen, alttiutta lapsen omaan varhaiseen päihteiden käyttöön ja pitkäaikaisia vaikutuksia oppimiseen. Sillä lailla ollaan vakavan asian äärellä. Mitä sitten voidaan tehdä? Kauhean negatiivista, raskasta, paljon riskejä, paljon hankalia yhdistelmiä. Ja tätä on sitten pyritty ymmärtämään ja tiedon kautta niin kuin fokusoimaan paremmin. Tärkeää on, että äiti ja vanhempi ensinnäkin oppii huomaamaan tunnistamaan omat tunnereaktionsa ja säätelemään niitä. Huomaamaan vauvan viestejä, tulkitsemaan niitä mahdollisimman usein oikein. Ja tähän liittyy se, että hän ihmettelee, pohtii, mitä lapsi kokee, mikä on lapsen näkökulma tilanteisiin, mikä on lapsen oma kokemus. Ja tästä me käytetään termiä mentalisaatio. Ja tämä on se käsite ja se teoreettinen tausta, johon nämä uudet hoidot ja hoitomallit ja interventiot meillä nyt kohdentuu. Yksinkertaistaen mentalisaatio tarkoittaa kiinnostusta mieleen, mitä ihminen kokee, itse ja toinen, arvostaa tätä pohdintaa, mitä itse kokee, mitä toinen kokee, etsii vaihtoehtoisia selityksiä ja myöskin miettii oman mielentilan vaikutusta toisiin ja toisinpäin. Miksi se on tässä erityisen hyödyllinen? Koska näillä vanhemmilla tai äideillä on erityisen vaikea ajatella sikiötä ja vauvaa erillisenä yksilönä ja kiintyä häneen, niin kuin totesin. Ja usein tulkitsee vauvan viestiä yksioikoisesti ja jopa virheellisesti. Ja sitten on tämä ajallinen perspektiivi. Meillä on aika kiire, kun on kyse pienestä vauvasta ja hänen kehityksestään ja keskeisistä ajanjaksoista aivojen kehityksen kannalta, niin meillä on interventioilla kiire. Ja tällä intervention reitillä me päästään suoremmin siihen, että äiti, vanhempi, näkee vauvan erillisenä omana yksilönä, kiinnostuu tästä pienen lapsen näkökulmasta ja muuttaa käyttäytymistään sen mukaan ja ymmärtää, mitä seurauksia hänen omalla käyttäytymisellään on.
syntyy iloa, enemmän onnistuneita vuorovaikutuskokemuksia, uteliaisuutta vauvan todelliseen persoonaan ja voimakkaampi kiintymys. Ja tämä kaikki merkitsee iloa. Eli kaapataan mielihyvärarastot yksinkertaisesti takaisin ja vaatii voimallisia välineitä, voimallisia työtapoja. Ja mä oon sitä mieltä, että mahdollisimman varhain jo raskausaikana meidän pitäisi näitä interventioita kehittää, koska juuret varhaisen suhteen ongelmille on jo odotusajassa ja myöskin, jotta me voitaisiin suojella ihan suorilta päihdevaikutuksilta. No, meillä on uusia, ihan lyhyesti meidän joitakin uusia väyliä, välineitä tämän mentalisaatioreitin käyttämiseksi äidin ja vauvan suhteeseen ja myös isän ja vauvan suhteeseen jo odotusaikana ja varhaisessa vauvavaiheessa. Eli meillä on tämmöinen ultraäänikuvan 3D-4D-tekniikan käyttö mentalisaation vahvistamiseen, jossa nimenomaan odotusaikana vauvan kasvojen ilmeiden ja reaktioiden näkeminen on sen tyyppinen asia, joka erityisesti ilmeisesti vahvistaa kiintymyksen syntymistä. Meillä on uusi raskausajan viikkopäiväkirja, jossa myöskin on tämä fokus siinä, mitä lapsi kokee, mitä vauva kokee, siis mitä sikiö kokee. Ja tämä on nyt saatu uuden neuvolaoppaan kautta kaikille odottaville perheille Suomessa. Tarkoituksena ennaltaehkäistä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa vinoutumia tässä suhtautumisessa, sikiön suhtautumisessa vauvaan. Eli tämä menee myös riskiperheille, mutta et ikään kuin kaikkien saatavilla olon kautta. Synnytyssairaaloissa työskennellään samalla tavalla, eli mietitään päihdealtistuneen vauvan, pienen vauvan näkökulmasta hänen reaktioitaan ja käyttäytymistään ja miten päihteet on voineet tehdä hänestä nimenomaan erityisesti vaikeasti käsiteltävän. Ja kun vanhempi ymmärtää paremmin vastasyntyneen reagointia, se vähentää hänen stressiään ja stressin väheneminen vähentää päihderelapsia. Päihdeensikodeissa käyttävät videoituja arjen hetkiä samalla tavalla työskentelemiseksi siihen, että autetaan äitiä pohtimaan, mitä lapsi kokee ja mitä hän itse koki siinä tilanteessa. Katsotaan niitä videoituja kuvia yhdessä. Mut koko ajan tämä sama fokus lapsen kokemuksessa, vauvan näkökulmassa. Ja sitten on MLL:n valtakunnallisesti levitetyt perheryhmät, jotka on tämmöinen strukturoitu, manualisoitu perheryhmämalli, jossa on tietyt elementit tätä samaa fokusta vahvistamaan. Niihin en ehdi mennä tarkemmin. Mutta mielenkiintoista näissä on se, isät on antaneet erityisen hyvää palautetta, että he kuulee siellä äidin ajatuksia lapsesta ja äidit kuulee isän ajatuksia lapsesta ja ehkä ensimmäisen kerran toistensa pohdintoja ja omia pohdintojaan lapsen kokemuksista. No, tässä on sitten muutama tutkimustulos, jos ehtii vielä, niin ihan lyhyesti, kun oli päihde ensikotihoito, joka siis alkaa raskausaikana ja ulottuu sinne noin puolivuotiaaksi asti. Tämä on valtakunnallinen systeemi, 7 yksikköä. Tehtiin siellä tutkimus tosin vain ryhmän sisällä, eli katsottiin, mitkä tekijät näyttäisi vaikuttavan siihen, että ennuste seurannassa hoidon jälkeen oli parempi. Niin parempaan ennusteeseen 2 vuoden seurannassa vaikutti se, että äidillä oli hoidon lopussa korkeampi, siis noussut mentalisaatiokyky, eli kyky ajatella tilanteita lapsen näkökulmasta. Ja tämä parempi ennuste tarkoitti, että ei vakavia päihderetkahduksia eikä tarvetta lapsen sijoituksiin. Tästä me ollaan vasta keräämässä dataa. Meillä on tässä RCT, eli randomisoitu kontrolliryhmäasetelma, joka on kaikkein vaativin tietysti. Mutta mielenkiintoista on ollut siis tuloksena jo se, että nämä äidit, jotka kuuluivat siihen 4D-ultraääniryhmään ja päiväkirjaryhmään, osallistuivat lähes 100-prosenttisesti sairaalan käynneille, kun taas oli paljon vähäisempää siinä kontrolliryhmässä. Se oli asia, joka heitä kuitenkin näin paljon kiinnosti. Yhdysvalloista
opiattiriippuvaisilla äideillä leikki-ikäiset lapset, tämmöinen interventiomalli, niin todettiin, että tämä mentalisaatiofokus oli kaikkein hyödyllisin niille, joilla oli kaikkein vaikein päihderiippuvuus. Ja tulos näkyy opiattikäytön vähenemisenä ja lapsen kiintymyssuhteen turvallisuutena verrattuna kontrolliryhmään. No, merkittävä tulos. Ja nyt me ollaan sitten yhdistämässä suomalaista raskausaikaista interventiota, jota ei ole tehty missään muualla, ja sitten tätä Yalen miomallia yhteen päihdeäileitä. Olisi jatkumo raskausajasta sinne pikkulapsikauteen tässä interventiossa. Ja tuohon vielä loppuun tämmöinen kesäinen kuva tänne pimeyden keskelle varhaisen vuorovaikutuksen toimivuudesta. Kiitoksia.